valmentaa? Siis nyt hiljaa kännykkä. Onko hirveämpää ääntä kuin toi iPhone herätysääni oikeesti? Mä en niinku tiedä, toi on painajainen. Toi on aivan hirveä. Kello on 7:20 aamulla. Tuosta näette. Ja sen takia mä sanoin 7:20 enkä 7:25, koska toi kello on aina tarkoituksella vähän edessä. Sen takia, että mä kerkeisin joka paikkaan. Se on niinku taktinen siirto. Tänään me tehdään eläinpäivän kuin Lionel Messi. Mä tein tossa vähän yli viikko sitten eläinpäivän kuin Ronaldo. Te tykkäsitte siitä, joten mä ajattelin, että mä voisin tehdä näitä lisää. Ja tänään vuorossa Lionel Messi. Joten ei kai siinä. Mennään tekemään vähän messimäistä aamupalaa meille. Katsotaan, mitä mä kehittelen se aamupala. No niin, sitä on aamupala tehty. Eli mulla on vähän jogurttia. Täällä on vähän mysliä tässä päällä. Mä viipaloin banaanin tämmöiseksi pieniksi palasiksi. En edes tiedä miksi. Yleisesti mä vedän banaanin aina. Kyllä te tiedätte. Sehän normaalisti. Nyt mä ajattelin, että mä haluan tehdä tästä jotain vähän kivan näköistä. Kohtuu terveellistä aamupala messiä. Totta kai vettä juomana voi olla, että messi jotain mangoa, mehoa, appelsiin mehoa tai jotain tollaista. Meillä ei ole. Joten näillä mennään. Ja mitä me tänään tuun tekemään? Eläinpäivän siinä mielessä samanlaista kuin messi, eli me tuun vähän syömään samankaltaisesti. Tuun pelaamaan futista tässä, joten kohta me itse asiassa hypätään IRL futiskentälle. Tuun veteleen paljon vasemmalla jalalla vetoja, koska Lionel Messi. Ja kaikkea hauskaa, ettei oteta liian vakavasti tätä. Et jos mä teen jonkun asian väärin, niin älkää suuttuko, että tästä tulee semmonen niinku periaatteessa ihan leikkimielinen video. Mutta mä jätän teidät odottamaan, kun mä menen tuonne futiskentälle. Sillä aikaa mä syön oman aamupalani, tai Messin aamupalan, ja me nähdään ihan sekunnin päästä jalkapallokentällä. Ai että. Ja hei, sen unohdin sanoa, jos haluatte lisää eläinpäivän kuin joku futispelaaja, niin niin ei muuta kuin tykkäystä ja tilausta tulemaan. Joskus mä tuun tekemään jonkun maalivahdin, koska se voisi olla tosi mielenkiintoista. Joten nyt tilatkaa kanava. Okei, mä tein tossa äsken vähän lämmittelyä ja nyt ois vasemman jalan vetoja vuorossa. Ja pieni disclaimer heti tähän alkuun, eli mä oon tosiaan oikein jalkanen, mutta katsotaan miten se vasurilla se veto lähtee. Ei ehkä mitenkään ihan kaikkein parhaiten, mutta ei sitä yrittänyttä ei laiteta, voisko näin sanoa. Tästä lähtee. Vaikka Messi-fani onkin, niin mä oon sitä mieltä, että Messin pitäisi kyllä sitä oikeata jalkaa vähän enemmän kehittää. Joten otetaan ihan muutama veto oikealla jalalla, koska sitä tarvii kehittää erityisesti Messillä. Shuki B! Ylärima on aina hyvä lopettaa. Sitten otetaan vähän jalkatreeniä. Siinä oli tämän päivän futailu täällä kentällä, ehkä jotain pihaltuu, jotain syöttöä tai jotain tällaista jaloittamaan ja myöskin aika hyvä jalkatreeni. Nyt olisi aika mennä taas salille, vähän sama juttu kuin siinä Ronaldon päivässä. Ja katsin, mä vaihdan jonkun toisen messin paidan päällä ja sitten lähdetään katsoa, mitä mä siellä salilla tuun oikein tekemään.
On salilla käyty ja ihan hyvät treenit saatiin siellä aikaiseksi, joten se tarkoittaa sitä, että nyt olisi aika laittaa ensimmäinen ruoka, onko se sitten lounas. Mä aina mennyt sekaan, että mikä on lounas ja mikä päivällinen, koska päivällinen on yleensä vähän illemmalla, mutta sit se on niinku nimessä päivällinen. Se on niinku jotenkin, siinä ei ole mitään logiikkaa, mutta onko tässä missään? Mennään tekemään vähän kanaa ja riisiä, kunnon lounas. No niin, se olisi taas pieni urheilijamainen ruokalepo. Eli messille ja jalkapalloilijoille ylipäätänsä niin aina pieni lepo ruoan jälkeen. Ja messihän on tunnustautunut suureksi Marvelin Avengers-faniksi, koska se on tosiaan tuuletuksissaankin tehnyt noita. Mä en ole niin perillä itse Marvelin jutuista, mutta kaikkia noita tuuletuksia se on muun muassa napauttanut 700 maalin jälkeen teki ton, eli sen Thanoksen jutun. Ja mä oon jotain kuvia pistää, mitä kaikkea tuuletuksia Messi on uransa aikana tehnyt, niin kuin linkaten Marveliin. Ja senpä kunniaksi meillä on tässä Thor Ragnarök, elokuva, jota mä en ole itse nähnyt, pistään pyörimään. Ja se käy hyvin tämän päivän ruokalevosta. Mutta mä jätän teidät taas odottaa, mitä mä tuun tämän elokuvan jälkeen tekemään. Saa nähdä, mitä tapahtuu, jos mä napsautan sormia. Katoaako puolet maapallon ihmisistä? En tiedä. Nyt on taas kuntoilun jälkeen aika syödä vähän välipalaa, eli meillä on banaani ja siinä on viinirypäleitä ja totta kai vettä. Ja tämän jälkeen mä menen todennäköisesti tonne vähän yläkertaan, eli tonne mun parvelle siivoamaan sitä. Ja sen jälkeen jatketaan taas mahdollisesti jonkinnäköistä kuntoilua. Okei, täällä ollaan niin kuin sanoin, että vähän parven siivousta taas, eli siis mä tein tätä jo siinä Ronaldo, tai se kun mä elin päivän niin kuin Cristiano Ronaldo, ja nyt alkaa olemaan pikkuhiljaa paremmassa kunnossa, eli mä oon kaikki ukot saanut pölyt pyyhittyä, tuolla on kansukku, ja noi on niinku, nää leikot on oikeilla paikoilla nyt, eli tää on tämmönen Lego Star Wars, tai Star Wars parvi, eli tuolla on kaiken näköisiä, olen siis erittäin suuri Star Wars-fani, no se nyt ei kauhean hyvin tarkenna. Mulla on vaikka mitä kamaa, tuolla on elokuvia, ja täältä niin kuin näette, tuolla on leffoja. Mä tykkään hirveästi ostaa elokuvia, aika paljon kirppareilta saa aika halvalla toimivia elokuvia, joten ei myöskään rahaa mene ihan hirveästi noihin. Tossa on tommonen mun oma tekemä Rise of Skywalker juttu, ja tää ei oo vielä valmis, mä tuun tänne vähän valmistelemaan kaikkea ja saa nähdä mitä mä saan aikaan täällä, mutta tää on tämmöstä lepoa tänään messille, et eihän messi nyt välttämättä oikeesti tämmöstä tekis, mutta pääasia on se, että välillä täytyy tehdä tossa urheiluvälissä jotain muutakin, ja tää on nyt sitä mun rentoutumista, eli siis siivoon tän parven, kyllä loppuun ehkä tänään.
täydellistä lopettaa. Eli vedettiin vähän tommosia, mitä mä nyt sanoisin, seinän kautta. Sitten mä aina välillä annoin niinku yhden pompun siihen taas välillä haltuun. Et siinä tulee semmoista aika monipuolista, että jos ette jaksa mennä futiskentälle, niin teillä on joku seinä, minkäkaan voitte. Koska tosta kun se kimpoo, se tulee ihan minne sattuu. Teidän pitää varautua siihen, ottaa reidellä, ottaa rinnalla, ottaa miltä tahansa haltuun. Joten se on siinä mielessä aika hyvää treeniä. Nyt lähdetään syömään. No niin, nyt on toisen ruoan aika ja tämän toisen ruoan kunniaksi mä vaihdoin Barsan paidan ja Messin Argentiinan paita. Tai ei siis täällä seläs mitään lue, mutta koska Messi on Argentiinan maajoukkueen pelaaja, niin sen takia Argentiinan paita. Mitä tänään syötäisiin? Meillä on 2 wienerleikettä. Mä paistoin vähän perunoita ja tossa on salaattia. Siinä on ananasta ja ihan puhdasta salaattia ja ruokajuomana tietysti maitoa. Ja totta, mä syön tän ja sitten pidetään tossa tunnin puolentoista kahden päästä jonkinnäköinen iltatreeni vielä. Nähdään sit sen parissa. Kello on Baltiaralla 10 illalla ja nyt 11 alkaa Barcelonan peli. Tosta aion katsoa sen, joten sitä ennen on hyvä tehdä pieni kardiotreeni, eli jotain. Voimat alkaa olla aika vähissä tältä päivältä, mutta katsotaan mitä me tässä nyt vielä keksitään. Siinä loppu kuntoilu tälle illalle. Se on hyvä. Se on täydellinen. Ai että, kello on 11 ja täältä tuloo Barça vastaan Espanyol matsi. Ja tässä samalla aion mutustella vähän iltapalaa. Eli siellä pyörii peli ja meillä on iltapalana vähän ruisleipää, meillä on banaani, viinirypäleitä ja tuolla on vettä. Joten semmoista kohtalaisen terveellistä iltapalaa jälleen Messin päivässä mennään. Mä en tässä videostu sen enempää enää tekemään, mä katson tämän matsin, sen jälkeen menen nukkuun. Joten jos te haluatte lisää elänpäivän kuin joku jalkapalloilija, niin jos haluatte, mä tuun ehdottomasti tekemään. Paras tapa näyttää halunne on tilaamalla kanava ja tykkäämällä videosta. Ja voitte myöskin ehdotella, että ketä voisi olla semmonen pelaaja, kenestä mä voisin seuraavaksi tehdä. Mutta eikä et siinä muuta kuin pitäkää lippu korkealla, pysykää ihmisinä. Tai jos sä ootte kissoja, niin ei sit mitään. Olipa taas sekava selitys. Mutta eikä et siinä. Oli hauska tehdä tää video. Haluan tehdä lisää, joten nyt se on mun puolesta. Moro!